Kaikkihan me osaamme kuunnella, eikö vain? Osaammeko kuitenkaan aidosti kuunnella sitä, mitä muilla on sanottavanaan? On helppoa jättää kuuntelematta tai huutaa lujempaa. Arkielämä voi olla meluisaa. Mutta kaaoksen keskeltä löytyy hieno voimavara, aktiivinen kuunteleminen. Aktiivinen kuunteleminen tarkoittaa keskittymistä siihen, mitä toinen sanoo. Ja kehonkielellä on suuri merkitys. Jotta keskustelukumppanisi kokee, että häntä kuullaan, vähennä häiriötekijät minimiin. Pane puhelin pois ja katso häntä. Kysy häneltä hänen ajatuksistaan ja kokemuksistaan. Ota huomioon tunteet ja vältä keskeyttämistä. Miksi tämä on tärkeää? Ihmiset tuntevat itsensä kuulluksi ja ymmärretyksi, kun kiinnitämme heihin aidosti huomiota. Kuulluksi tuleminen saa meidät jakamaan asioita ja olemaan rehellisiä. Tämä rakentaa yhteyttä muihin ja auttaa ratkaisemaan väärinkäsityksiä. Opimme tuntemaan toisemme paremmin, jolloin on helpompaa ratkaista ongelmia ja löytää asioita, joista olemme samaa mieltä, kuin keskittyä eroihimme. Tietoinen kuunteleminen on ensiaskel kohti merkitseviä keskusteluja. Jopa silloin, kun emme ole samaa mieltä asioista, kuulluksi ja arvostetuksi tulemisen tunne luo yhteisöllisyyttä. Tällöin voimme yhdessä nimetä haasteita ja ratkaista monimutkaisia kysymyksiä. Toisen ihmisen kokemuksen vakavasti ottaminen auttaa meitä ymmärtämään hänen näkökulmaansa ja toimimaan yhdessä ryhmänä. Joten seuraavalla kerralla kun joku puhuu, hengitä rauhallisesti, keskity ja kuuntele aidosti. Voit yllättyä siitä, mitä opit ja millaiseen yhteyteen pääset muiden kanssa. Aktiivinen kuunteleminen alkaa sinusta. Tämän lyhyen videon on tuottanut Dialogue in Adult Learning-niminen Erasmus Plus-hanke. Sen motto on dialogia kaikille, mikä tarkoittaa dialogin tuomista yhä useamman ihmisen saataville. Pitkän tähtäimen tavoitteenamme on tuoda ratkaisuja sosiaalisen kahtiajakautuneisuuden haasteeseen.